Jos tämä kuva on lopullinen ja haluamme tallentaa, niin kannattaa ensimmäiseksi liittää nämä kaikki tasot yhdeksi. Jos aiomme jatkossa muokata tätä, niin tätä dokumenttia kannattaa tallentaa tässä XCF-muodossa, jotta GIMP voi avata sen uudestaan ja kaikki nämä tasot ovat käytettävissä. Mutta voimme tässä yhdistää alaspäin, jotta saamme lopuksi yhden ainoan tason. Näemme tästä, että kuvassa on hyvin suuri valkoinen alue ja huomaamme, että koko kuva-arkki ei näy tässä näytössä. Meidän tulisi rajata kuvaa ennen tallentamista ja käytämme täten rajaustyökalua. Ja tällä valitsemme sen alueen, jonka haluamme jättää. Eli tällöin leikataan pois tämä harmaa alue ja tämä kehyksen sisäpuolella on se alue, joka jää. Enterillä voimme vahvistaa tämän valinnan. Nyt voimme tallentaa. Ja jos haluamme tämän tallentaa tässä muodossa, eli XCF-muodossa, niin emme jatkossa pysty muokkaamaan eri tasoilla, koska ne on nyt yhdistetty. Mutta jos haluan lähettää tämän kuvan jollekin toiselle, jolla ei ole GIMPia, eli haluan liittää sen mailiin tai Wordiin tai johonkin muuhun, niin minun tulisi käyttää tätä vie-toimintoa. Ja vie-toiminnossa voin valita, minkä tyyppisen kuvamuodon haluan tästä. Valitsen tällä kertaa JPEGin. Ja näen, että nimeksi tulee lehdet.jpg ja valitsen vie.